Ketääköhän sitä on tällä viikkoa kuollut? Kato vaan. Sekin meni. Arva teki. Hallo? No se on Marjatta täällä. No hei, rakas siskoseni. Hei. No, miten se? No siinähän se. Kuule, tulisitko sä pikku talkoisiin? No ilman muuta tulen. 2 kertaa, jos on oikein hyvä mies. Millaista sitä? No pientä risua savottaa ennen kesää. Joo, sehän onkin hyvä. Onko sulla sahaa? On saha ja vasara ja hirvikärpäspuku. Mikä? No hirvikärpänen puku. Hyi! Hirvi. Kärpänen. Hyi helvetti! Ne nuljaskat kiinnitty kuin miehet. Älä kuule muuta sössötä. Niin. Sullahan on se Jääköp. On. No pääsekö siitä eroon? Ei. En mä haluu. Mä rakastan sitä. Ai. No niin. Pääsisitkö sä tänne 4? Pääsen. Nythän on pääsiäinen. Joo. No niin, siitä sitten. Voi Vettolan viinirypääle. Tee ite. Sun syy. Muistakin se. Tätäkö sä taas halusit? Sä lähettiin taas sotaläylellen, kun Kekkonen kakkoon Kuutamoon. Pirkko, mä soitin sulle taksin. Ole sinä majorin vääpeli käskyttäjä! Hiljaa! Mä satana hoidan. Minä hoidan. Kyllä mä pystyn. No ennenkin pystyn. Minä hoidan.